Terve. No niin, tässä olisi nyt tämä uusi kone. Tehdään nyt tämmönen pieni video ja katsotaan miltä päällisin puoli näyttää. Peruskoneeseen nyt ei oikeastaan sen ihmeempi. Siihen vanhaan. Tietysti parannuksia nyt on paljonkin, mutta perusilme nyt on aika sama. Koura nyt olisi uusin malli. Syöttörullat on aika törkeä hyvät. Hyvät ja ei tarvi mäntyä paljoutua miettii, kun painaa nappulaa, niin kyllä läpi menee seilahtaa. Vähän työkaveri on nuo paineet rukkaan. Ettei nyt keulinu, mutta siinä on hytti ihan samanlainen kuin ennen. Ei siinäkään se isompi ero. Tehdään tästä muutama puun. Katsotaan milloin se läpi menee. Terve! No niin, nyt on sitten ensimmäinen video tällä koneella. Tällä koneella sit niinku nyt katsotaan millainen mätkä saadaan aikaiseksi. Yllättävä suoraan koivu tukkii tulee täältä. Ja. Se on vähän semmoinen taiteenlaji, että siihen tarvii vähän perehtyä. Täällä on risupuinti, tai olisi ollut risupuinti, mutta on niin jumalattoma. Pehmeet, ei täältä ole mitään asiaa ruveta risuipuimaa kasalleen. Katsotaan nyt, ketä tän ajomaan tulee, milloin nää ylipäänsä saadaan pois täällä. Tuleeko loksettia vai jontikka? Viime viikko meni vähän tätä harjoitellessa ja säädellessä ja piti tehdä video, mutta totesi, että parempi, että nyt tehdään muutama päivä eka vähän totutellaan tähän kouraan nosturiin, että millainen tämä nyt verkki, ettei se ole ihan aloittelijatasoa sit se video. Mä en tiedä, onko tää nyttekään yhtään aloittelijatasoa parempaa, mutta toivotaan, että olisi jonkin näköinen. Syöttörullat on aivan järkyttävä hyvät. Aivan sama millainen puu vastaan tulee, niin kyllä puitahan se nyt. Millainen puu vastaan tulee, niin kyllä läpi röyskyy menemään. Kolina käy.
harvennukset, no tosi kyllä se oli kyllä tosi pieni palanen, minkä nyt tehdään tekemään viime viikolla, kun se nyt oli juu. Kyllä se no, paljon vaikuttaa. Tietysti kaikki on uutta ja kaikki menee niin kuin sillä tavalla, kun pitääkin, vaikka tässä nyt meinas olla vähän viime viikolla pieniä lähtöongelmia, vähän liittimiä löysäli ja sen semmoista, että en tiedä. Jorille ja Leena koneeseen ei ollut ilmeisesti paljon mitään ongelmaa. En tiedä, oliko tää nyt sitten se maanantai-versio sitten. Toivotaan nyt, ettei ole. Eiköhän se tästä lähde. Tää on muutenkin piru. Hyvin tää koura suunniteltu. Siihen vanhaan 840 verrattuna. Tuossa kaksi pulttia kun aukaisee, niin toi siitä pääsee saman tien ton kouran letkuihin käsiksi oikeastaan kaikki ja rasvaaminen onnistuu yhdessä asennossa, ei tarvii veulata sitä mihinkään muihin asentoihin ja saman luonnistuu sitten noin kantokäsittely, kun peräketjuöljy ja värien täyttö siinä samassa asennossa kuin rasvaaminen. Siinä mielessä tosi hyvä. Tuossa tehtiin viime viikolla pelkkää mäntyä. Siellä oli aika iso kaarnasta mäntyä, mitä tehtiin. Ei tää ruovi yhtään tää koura. Siihen 840 verrattuna. No tietysti ne oli nyt aika kuluneet jo rullatkin, mut kyllä nää puree kyllä sit ja piru vähän tää kuorii muutenkin puuttaa. Kaikki puoli tosi positiivinen. Tosi positiivinen yllätys. Tai no en mä en tiedä oliko yllätys. Mutta mä ajattelin, että en mä oo ikään hakannut tämmöisellä rullilla ennen, mutta tuo kaimal oli vanhas koneessa ollut samanlaiset. Tai tuurikaverit. Ei se niitä turhaa kehun. Aika nyt sit näyttää, kuin onko näistä yhtä pitkäikäiset, mitä vanhat rullat oli. Et se nyt on tietysti taas seuraava mielenkiinnon kohde. Tuntee, kun tulee lisää, niin näkee sitten. Ja mitä nyt on 100 tuntia nyt koneessa nyt tietysti vasta tällä hetkellä, mutta tunti tuotos mottiin kohde, niin, tai tunti tuotos, kun toi polttoainekulutus mottiin kohde, niin paljon pienempi. No, sekin nyt on ollut hyviä mestoja, mutta toivotaan nyt, että ne konemyyjien puheet, joka kerta kun uusi kone tulee, niin aina se vähemmän kuluttaa, mutta jostain kumman syystä sitä vaan enemmän menee sitä polttaa. Toivotaan nyt, että tämä olisi ensimmäinen kone ainakin nyt meikäläisellä pitkiä aikoihin, mikä sit oikeasti kuluttaa vähemmän. Ja tois lintujen pesimiskausi. Eikö nyt hän sanoiks näin siitä? No ihan jätetään se sitten sanomatta koko
juttu. Ja vaikka en sanonut, niin parempi kuin en sano siitä asiasta mitään. Tulee vaan paha mieli. Ja nyt alkaa niinku ole helteet pikkuhiljaa ilmeisesti käsillä. En tiedä mitä auringos mahtaa mittari näyttää, mut kyllä tää nyt varmaan se 25 varmaan auringossa. Ei huuda toi tuuletinkaan ihan koko aikaa, ei oo vielä syylärit sun muut vissiin niin tukossa. Sanotaan, että pari kolme viimeistä kevättä niin on ollut niin järkyttäviä mäkäräiskesiä, että meillä on ollut syylärit, se ei oo ollut pölyä, tai no on siellä tietysti ollut pölyäkin, mutta se on ollut niin täynnä mäkäräisiä, että se on ollut semmoista tatinaa, kun sitä on koitettu pestiä pois. Nyt ainakin näyttää vahvasti siltä, että ei nyt ainakaan mäkäräisiä tule niin jumalatot määrää, mitä tuo on tässä nyt monta vuotta putkeen ollut. Ja sit pojat sai tehtyä tuohon. Piti laittaa tuohon vanhaan koneeseen noin laatikot tuohon eteen, että saadaan ketjut ja tylsät ja terävät ketjut tuohon etulaatikoihin, ettei niitä tarvii. Meillä oli se joku 10 litra kannus tehty laatikko tuohon, mutta se on ehkä vähän huono. Varsinkin talvella tuolla kaikki lumi ja jää menee siihen, niin ei se kauhean hyvää. Sitten kun tulee vettä viikonloppuun ja sit se jäätyy, niin sit on kaikki se jääseasia. Noi on kyllä nyt tosi mahtava, nyt nuokin laatikot. Toisella puolella todennäköisesti laitetaan, siellä on nyt sidontaketju, nyt on siellä tällä hetkellä pelkästään, mutta varmaan ainakin toinen väri laitetaan, kun sinne menee kympi kannu hyvin sinne. Laitetaan sinne sellainen. Vähän politiikkaa, ei nyt paljon, ihan pikkasen vaan. Kauhea kohu ollut nyt. Yllätys Sanna Marini. Aamupaloista. Ei se meikäläisen tee kesä eikä talve, että syökö se nyt 300 eurolla, tai no se itsehän muuttui 850 euroa kuukaudessa, mikä silloin se ruokaetu. Ei se nyt ei meinaa mun mielestä yhtään mitään. On se nyt järkyttävä iso raha, kun rupeaa miettimään, että silloin olisi moni vähävarainen saanut lapsille ruokaa tai itselle ruokaa tai lääkkeitä tai jotain muuta. Jotain muuta vastaavaa, mutta sitten kun rupeaa miettimään ulkomaiden tai ulkolaisten pääministereitä, presidenttejä, esimerkiksi nyt tämä kaikki osaava Putin, niin minkäköhän takia Venäjälle ei ikään nostettu mitään hälyä tämmöisestä? Osaatteko yhtään arvata? No siellä todennäköisesti joutuisi vähän aikaa mustaan huoneeseen oleen tuo omissa ajatuksissaan muutama vuoden tai sitten laitetaan vähän
tuupataan myrkkyä jollain tavalla. No. Kovakuntoinen äijä tuntuu olevan, ei siinä. Siinä nyt ei mitään. Ei se meikäläisen rahoista tunnu. Tai no vittu, isot on rahat tuo. Jos mä nyt 0,001 euroa palkastani laita. Tai no se on vielä vähempi, mutta Marinin aamupaloihin tai lounaisiin tai näihin. Ei tunnu missään, vaikka se nyt väärin onkin. Mut edelleen on sitä mieltä, että naiset ei. Parempi kuin pysyy pois noista aloista tai hommista. Kyllä se on nyt tullut todistettu viimeistään nyt. Naiset kun pääsee johtamaan, niin kaikki menee päin. Helvettiä. Enkä oo sovinisti vaan. Ihan järjellä kun niitä asioita miettii, niin ei se. Ei tolkun häivä. Ja. Katsotaan kuinka kauan ehdetään pystytään pitämään tää lattiamatto siistinä. Mä nyt toi sandaalit tän koneeseen. Sitten kun menee ulos pöhkimään jotain, niin laittaa sit työkengät. Se on muutenkin niin raskasta oli jollain lailla työkengillä koko. Jos koko päivä joutuisi olemaan, niin kyllä sukat melkein joutuisi keskellä tuuria vaihtamaan. Tähän tuli. Kone käytiin hakeesti Kähköseltä ton ulosoreen. Tulikin semmonen juttu eteen, että ei vanhat laipat eikä ketjut sopinutkaan. Että tässä on. Ennen käytettiin 94 ketjuja ja tähän ei enää sopinutkaan. Tässä on leveempi kitanen tuo laippa. No nyt sit 98 ketjulla. Meillä tuli sit yksi ketjulaji taas tai pituus lisää. Jori ja Leena ja Tuuri kaveri kanssa. Käytetään nyt pelkästään sit näitä ketjuja. Alkaa olla valinnanvaraa siellä hyllyssä, mitä käytetään milloinkin tai missäkin koneessa. Tulis ne joku vähän isompi puu nyt vastaan, niin katsoo, että millain. Näkee nyt vähän millain noin rullat sit käyttäytyy, että mä en oo ihan paskaa. Ei se tietysti silloin tullut tarttuisi. Metsähoitoyhdistyksestä oli juttu, oli yksi haastattelu. Siitä joku pari kommenttia tuli, että jutteli siitä, mutta se on ehkä semmoinen aihe, että mä en viitti siihen. Siihen lähtee, tulee paskaa sen jälkeen niin paljon roottoria. Parempi, että joku muu höpöttää niistä asioista.
Mä en tiedä, onko tää, millä laittaa siihen teidän vastaanottimeen, puhelimeen, mihin sit, mistä katottekin, niin onko tää olevina hiljaisempi laitos kuin vanha. Ainakin perkeleesti paksuvat ikkunat tässä on. Tuossa putsasi ikkunoihin ja katsoi, että jumalauta se alkaa olla. Ei kyllä jo paksua sitä luokkaa. Siinä alkaa olla hintaa jo tommosella lasilla tai ikkunalla, mitä aineet se nyt sitten onkin. Siihen ei ihan vittu montaa kertaa vuodessa tempastilla. Mä itse asiassa vanhassa työpaikassa. Piru iso puu ja se oli Komatsu. Komatsu vai oliko se vielä Valmetti? No, punainen kuitenkin. Piru iso puu mitä kaadoi ja se jäi sit johonkin sinne vähän juntturaan. Eteenpäin kun kaadoi ja sit revei minkä kourasta sai irti ja ei se sieltä saatana mihinkään tullut. Ja sit koura irtos puusta ja se lasahti tohon saatana karsintaterän tai oliko syöttörulla. Noin, oli kumpi oli. Saatana kauhean tsiipalee tohon lasiin. Silloin voi sanoa, että pikkasen laitto vituttaa. Ajokoneella mä olin pari viikkoa sit, vai onko sit pari vai kolme viikkoa. Ja mä en tiedä, onko selkäs nyt jotain, no selkäs mun nyt ollut ongelmia kyllä ennenkin. Selässäkin päässä on jo ongelmia ollut aina, mutta se on ihan normaali. Ainakin emännän mielestä. Nyt viikon mä olin sillä ajokoneella ja sitten oli pakko seuraavalla viikolla käydä hakemaan pari piikkiä perssiin sen. Pystyy johonkin liikkumaan. En tiedä, voi olla, että se oli taas. Ei ollut pitkä aikaa ajokoneella ollut. Sitten siellä oli vielä pitkä ajomatka. Pitkä ajomatka ja piti vähän silloin tehdä ajokoneesta video, mutta se oli sellaista röykytystä vielä se vanha ajokoneen kanssa, ettei siitä muutenkaan tullut hevon paskaakaan, niin totesin, että en varmaan tehty mikään. Video siitä työmaasta. Toivotaan, että Johnson saa se seppiä valmiiksi. Ei tarvitsisi ainakaan sitä enää itse sinne. Ongelma puitto taas yllätys pitänyt meidän kaatamaan, mutta Saha sanoi jostain kummasusta. Sopimuksen irti. Ja sitten mä kävin itse asiassa Kähköselle kysyä, että olisiko Markulla ollut jotain hyvää sahaa. Ja joku siellä on dolmareita valla ollut. Se nyt menee meikäläisellä tämmöseen, ketä nyt silloin tällöin käy niitä kaatelee. Ei niitä perkele tehdä enää, se on makitao. Ostanut koko dolmarin. Siellä oli pelkkiä makitoita myynnissä ja se nyt on sit ihan siis samat kuoret, mitkä oli dolmarissa ennen, mutta se on vaan makita väreillä nimellä. Vähän mä sitä mietin, että uskaltaako sellaista ostaa. Kyllä se nyt joku prutku tarvii ostaa, kun vanha kerran sanoi sopimuksen siirtymään.
Vikosta suoraan. Stiilin saha. Ne ammattilaiset sitä kauheasti kehuu. Siitä parempaa ei tuu. Ahosmäki, jos tätä kuuntelee, niin se on siellä mulkkua, josko se... No ei, hyi. Tollain saa sitä. Joo, noissa isoissa puissa, nyt kun tässä on tää IPC, niin ei oo vielä sellaista luottoa tohon. Vaikka se nyt toimii kyllä ihan täydellisesti silloin kun se kuuluukin, mutta se ei oo vielä tuo korvien välissä. No siellä nyt ei oo edelleenkään yhtään mitään, mutta ei oo nyt ihan nyt sellaista täysvarmuutta vielä, että uskaltaisi niinku, että se tulisi niinku tuolta selkärangasta isoja puittaa. No ei tää nyt, tässä nyt ei ole ollut isoja puit vielä ainuttakaan. Vähän se vaatii muutama semmoisen isomman puun ja sit kun se huomaa, että se silloinhan se menee kun kuuluukin. Kai se sitten on selkäytimeen menee. Ja ehkä sen korvien välikin joskus, että emäntä on kyllä sitä mieltä, että sieltä tulee kyllä tämä pois, mitä sen korvien väliin jää. Aletaan olemaan pian niin kuin miinuksen puolella. Toi on tehty vähän törkeä hyvin toi nyt tää koura huoltosysteemit. Systeemit. Se on noin 2 puuttia tosta tosiaan auki. Ja sitten on koko kaikki letkutukset tuolla näkyviset. Siis on mietittiin, että mikä helvetin avain tommonenkin mahtaa olla. Heitetäänkö suoraan romulavalla, kun näistä tulee kaiken maailman. Tuo ajovaloja, vilkkuja ja peilejä ja satana turhuuksi. Kun Suomen laki nyt vaatii tämmöstä turhapäiväisyyksiä. Ruotsis mä en sen ymmärrä, kun ne nyt siirtelee niitä satana kauheet juttuisia, mut ei tää nyt talvella, jos ajetaan muutama kilometri, niin en tiedä. Tietysti lain mukaan tarttis laittaa varmasti ajovalot ja vilkut, mutta sit siinä käy samanlainen todennäköisesti, kun maanviljelijät vetää se 40 vuotta vanha nuhvi kanssa, ne yhden kerran menee vahingossa siihen vilkkuvipuun koskemaan, niin se on seuraava 3 päivää päällä se vilkku, kun se vimputtaa siellä menemään. Ainakin itsellä kävi sillä lailla vaikea maajutti ottaa. Tai jo se muutama tuhannen kertaa käynyt. No ei nyt ehkä puhu tuhansista kerroista. Ehkä se on vähän eri nämä nykypäivän traktorit. Hienompi sisältä satana kuin nykyajan autot. Vaikka ne on, en mä nyt siitäkään nyt hienoinut, törkeen hienoinut tonnekin. No, mä en todennäköisesti tuu koskaan ostaen uutta autoa enkä mitään muuta kalliimpaa. Ihan pelkästään sen takia, että auto on ehkä maailman paskin sijoitus ikinä. Ellei sulla ole niin paljon rahaa, että sä pystyt ostamaan jotain harvinaisuuksia, sit vaan odotellaan 20 vuotta, että arvo nousee. Arvo nousee ja se on pölyttyy siihen autotallissa. Hip hip hurraa. Käyt kerran ajelees vuodessa vähän pilluralliin pitkin kaupunkiin, niin avot on hieno.
tässä saatais pidettyä tuo tuulilasi semmosen, että siihen ei naarmuja tai mitään tulis, se on niin järsyttävää. Sitten kun se on väärässä kohtaa, oikeastaan oikeassa kohtaa se naarmuja sattuu aurinko paistamaan, niin se peilaa sit aivan järsyttävästi suoraan silmiin. Sitten kun sitä ei saa siitä pois ikinä. Ellei sit tuu jotain puuta tuulilasia, että joutuu koko helahoidon vaihtamaan. Se siis, oliko viime vuonna, kun meillä jotain siihen jollain koneella meillä oli tullut jotain siihen tuulilasiin ja siitä oli sit niin sanotusti se kimmosuus ja kaikki mitä siihen turvallisuuteen nyt tommosen ikkunasta vaaditaan, niin siihen laitettiin sit vallan uusi ikkuna. Tätä myötä selvä taas tää video. Moni on sanonut, että tee pitempiä videoita. Mä en tiedä, mun mielestä puolen tuntia on ihan hyvä tätä lässytyskunnan. Tai ellei nyt voi olla, että moni laittaa muten päällä, mutta se voi olla ehkä ihan parempi. Parempi niinkin. Emäntä aina tykkää, kun mä sitä niin sanotusti mollaan itteen, niin se sanoi, että kaikki luulee, että tuo, hän on ihan täys kyrpä, kun mä juttelen aina näitä juttuja. Ehkä mä nyt saatan vähän liioitella, ei se nyt ehkä ihan sillä jo niin radikaale juttu, vai onko sitten? Voi olla, että on vielä mulko. No ei. Joo. Tää on tämmönen härpäke tämä ja laittakaa kommentteja, mitä juttuja seuraavaksi höpöttelistä. Ei tuu hiljaisia hetkiä eikä. Ehkä se politiikka on semmoinen, että siitä ei varmaan kauheasti kannat jutella. Ehkä nyt sen verran hyviä voi sanoa, että käykää oikeasti äänestää, niin saadaan sen oikeasti semmoinen hallitus, kun pitää, tai hallitus, niin tuonne kunnallisvaalit. Saadaan nyt siinä kuntiinkin semmosia, ettei ne ole aina niitä jojo-miehiä. Tuntuu, että ne vanhat pierut siellä on ollut viimeiset 30 vuotta. Ehkä niitten on aika siirtyä takavasemmalle ja viettää ansaittuja eläkepäiviä ainakin monessa sellaisessa paikassa, mitä itse tiedän. Joo. Ei mitään toivottavasti. Tykkäsitte videosta, vaikkei nää nyt tän kummosempi ole ja tuskin tulee olemaan jatkossakaan. Katsotaan jos oikee. Jos sattuisi jostain löytyy semmonen, ketä näet osaa leikkailla. Tehdä jotain hienouksia tai jotain ideoita. Katsotaan sit jotain toista vaihtoehtoa. Semmonen. Terve.